Tervehdys! Tällä kertaa on jo aikaisemmin lupaamani Malicious Death Wake the Dead-levyn arviointi. Eli Malicious Death yhtyeen tänä vuonna julkaisema 5. albumi Wake the Death on Vitras Recordsin ensimmäinen julkaisu ja täytyy sanoa, että julkaisutoiminta lähtee kyllä räjähtäen käyntiin. Malicious Death on jo yli 20 vuotta tuutannut metallia hieman erilaisin vaikuttein, lähinnä kuitenkin siellä thrash-metallin saralla. Eikä tää uusi levy tee sitä mitään poikkeusta. Meininki on ehkä hieman laajentunut, koska nyt on mukana vähän tämmöistä heavy metalliin viittaavia biisejä ja toiselta laulussa on myös vaikutteita hardcoresta sitten. Bändin kokoonpano laulussa Greger, kitarassa Ovadio, bassossa Pilipaldus ja rummuissa sitten on Otto, josta varsinkin Gregerillä ja Otolla on monissa bändeissä niin kuin osanottoa ja ovat näyttäneet taitonsa kyllä monipuolisesti. Ja sävelletty musiikki on tässä ehkä eniten tämän Ovadion käsialaa ja lyrikoista taas se vastaa Pilipaldus ja Greger. Pysyen kyllä sitten genren peruskuvioiden, pimeyden ja veren ja vastaavien äärellä. Tänä vuonna julkaistu Wake the Dead sisältää 10 kappaletta ja käynnistyy erittäin tykisti Devil in the Corner-kappaleella, joka henkii vahvasti semmoista old school thrash-meininkiä, mikä on kyllä se avainsana koko tällä levyllä. Eittämättä tulee mieleen esimerkiksi Creator ja vastaavat 80-luvun suuruudet. Biisi lähtee mukavasti käyntiin muutamilla rytminvaihdoksilla ja hoitaa tämän levyn käynnistymisen erittäin mallikkaasti. Vaikka täytyy myöntää, että kieltämättä mä itse tykkään, kun siinä alussa on semmonen intro, mikä vähän niin kuin ajaa sua sisään siihen koko levyn tunnelmaan ennen kuin räjäytetään sitten meininki valloilleen. Mutta hei, hyvä näinkin. Seuraavana on Inner Darkness. On hieman rauhallisempi tempo, varustettua perustrashia. Ja sitten Thrashing Point onkin vakuuttava Creator-henkinen mättö, niin kuin nimikin siihen vihjaa. The Haunting on sitten suunnanmuutos semmoiseen heavy metallimpaan suuntaan temmon ja varsinkin sitten että laulosuuksien suhteen. Itse en kyllä ihan innostunut tästä muutoksesta, kun mä oon enemmän itse vähän semmoisen tykittelyn ystävä, mutta hyvä näin. Tässä takakantta. Sitten on Systemets Bojot on levyn ruotsinkielinen biisi ja se on taas ihan kunnon mättöä ja tässä nämä vokaalit alkaakin olla ihan siellä hardcore tasolla, mikä kyllä itseäni viehättää. Kappaleet Apocalypse Wounds ja Memories of Tomorrow on tämmöistä perus thrash metal tuuttausta ja sitten biisin tai levyn ehkä tämän nimikappaleen oloinen Wake Up the Dead lähtee rauhallisesti. Ja on selkeästi tämän levyn toinen tämmönen heavy metallisempi kappale. Mutta tästä laulu kyllä toimii sitten mun mielestä vähän paremmin. Ja viimetteeksi on sitten biisit Welcome to Hell ja Lifeless, jotka on sitten kanssa enemmän sinne heavy metallin kallellaan olevia, joista tää Lifeless on ehkä nyt sitten nipun heikoin lenkki. Eihän tää levy nyt mitään uutta tuo thrash-metallin saralla. Alkaa erittäin tykisti 3 thrash-kappaleella, mutta sitten ne hevimmät biisit ei ihan mua niinkään innostaneet. Enemmän thrashia ja thrashcorea, niin sitten meininki on täysin kohdallaan. Mutta kyllä tämä Wake the Dead on perushyvä teos, jolle voitaisiin antaa 3 tähteä. Mutta mikä levyn eduksi täytyy sanoa, että tämä innosti kuuntelemaan sitten Creatoria, Slayeria, Dark Angelia, Venomia ja muuta ihan tosissaan. Ja palautti taas thrash metallin tähän omille soittolistoille. Otetaan loppuun vielä Thrashing Pointista pätkä ja kiitetään ja kumarretaan Malicious Deathille ja mä laitan linkit tonne alle, jos haluatte levyä lähteä tilaamaan ja ehdottomasti
kannattaa tilata ja lähteä keikoille katsoa bändiä. Kova meininki. Jees, kiitos, moi!